katselijat. Se on Raimo täällä taas. Ja tänään meillä on arvostelussa Battlefield 3! Eli itse peliin. Peli on vallan mainio. Sen grafiikat ovat huippuluokkaa. Ja pelattavuus mitä parhain. Varsinkin sniperilla, kun voi kämppiä ja heduttaa noobeja. Minä rakastan tätä peliä. Tosin se kuormittaa konetta melko paljon. Ja paskakoneeni kaatuilee. Siksi pelaankin nykyään Skyrimiä. Mutta Battlefield 3 on mitä parhain peli. Verrataan sitä vaikka COD 4. Grafiikat on Battlefieldissa paremmat, pelattavuus parempi, aseita on enemmän ja klasseja on ihan vitusti. Ja voimme myös verrata sitä MV3. Grafiikat on paremmat Battlefieldissa, pelattavuus omasta mielestäni parempi, hinta, no se on halvempi, se Battlefield siis. No, ainut huono puoli tässä on, että tämä kuumentaa konetta melko paljon. Varsinkin jos ei ole hyvää tuuletusta. Mutta kaikin puolin muuten 5/5 vitun peli.